mihin me sitten voidaan sijoittaa. Jos tämmöisiä mutkia ei saa tehdä, niin käytännössä meillä ehkä tämä tulee suorempi ja tämä tulee lyhyemmäksi. This school Onerva is in the middle of in a process to design and build a new school. So our objective is to involve the kids in the process of design of the building. We started to do short workshops, and the kids are thinking, are doing a research and expressing their thoughts about what is good or not in a building for them. And we have visited several buildings in Juáscola. And the kids recorded with iPads and iPhone and sounds and images. They edited this, creating short films to express what they think about this. Maybe about the light, about the sound, about the colors, everything. I hope the videos created by the students are useful for you. Yes. The main objective is to start a dialogue between you and the students. Mm-hmm. I think the students are very important because they know things that you don't know. Because and I don't know, but they know. Joku semmoinen varmaan, otan sillä niin kuin tuon vaalean ja tumman, niin kuin ehkä joku ennakaa seinän kanssa mahdollinen. Niin. Joku potkaisee päähän siinä silloin jännästi, että näkin olisi sillä... siitä ei sitä ei ole kokemusta. Koska mä oon aina tiennyt, että missä on tiennyt. Ja jos käännetäänkin, tai yleensä käännetään 90 astetta eli suorat kulmat, mutta jos kulmat onkin jotain muuta epämääräistä, niin onko se hankalaa? No, kunhan siinä on sellainen selkeä kulma, että se ei ole semmoinen kardeva, niin mun mielestä selviää. Että jos sinne ei olekaan pakko kääntyä. Mutta jos tie on niinku semmoinen, että siinä ei ole mitään niinku nördisteykset, jos mielellään, niinku, että siinä olisi ihan kunnon kulma, että se ei ole semmoinen